bändi on tuoreehko, eli tuossa viime vuoden toisella puolikkaalla alkoi tapahtumaan, mutta jäsenet ei tietenkään mitään keltanokkiin. Niin miten tämä projekti on nyt sitten saanut alkunsa ja koska tämä on tapahtunut? Tämä oli tavallaan vähän niin kuin vahinko, kun mun piti alkaa tekemään jotain ihan muunlaista musaa. Mutta sitten mä olin just tullut, oliko se Hallattaren kiertueelta, ja sitten mulla oli jäänyt vähän päälle semmoinen duumailu. Sitten kun mä aloin tekemään sitä uutta musaa, niin sitten tulikin aika semmoista yllättävää itselle oikeastaan. En mä niin kuin ollut mitään noista suunnitellut. Ja sitten se alkoi kuulostaa semmoiselta kamalta, että jaha, tässähän pitäisi olla joku bändi, että ei se oikein sopinut mihinkään sapluuna tai niin kuin mun soolomatskuksi tai vaikka Icon Crashille mitenkään. Että tässähän pitää perustaa uusi bändi. Sitten tekee tässä. Ja sitten mä laittelin, sitten mä mietin, että ketä on semmoisia tosi siistejä tyyppejä. Ja laitoin niille viestiä ja musiikkia ja kaikki sanoi, että joo. Ja sitten mä otin tekemään. Että se oli oikeastaan, se oli noinkin yksinkertaista. Että ei ollut tarkoitus, mutta nyt näin vaan kävi. Ja sitten tavallaan, ehkä sen takia se onkin mennyt kaikki niin hyvin, koska tässä on tehty oikeastaan sille niin kuin oikeista syistä. Että on vaan niin kuin siitä, alettiin tekemään musaa ihan musan tekemisen takia. Et ei ollut mitään semmoista tarkkaa konseptia, että nyt me aletaan tekemään tämmöistä. Vaikka alkoi niin kuin musaa tulemaan ja sitten me alettiin miettiä kavereiden kanssa, että mitäs me tämä toteutetaan. Ja sitten me alettiin vaan toteuttaa. Ja Jaska tuli pikkasen joku sen kuukauden. En muista kuinka kauan, siinä oli vähän viiveellä. Juuso ensin autteli meitä solorumpalia. Ja sitten Jaska tuli sitten mukaan niin kuin viime kesänä. Sitten meillä on bändi oli kasassa. Joo, tämä oli viime kesänä. Eikö se ollut Jaska viime? Viime kesänä sä soitit mulle silloin heinäkuun joskus. Jotain heinäkuun joku päivä se oli. Joo, silloin mä kuulin, sanoit mulle niitä demo, tulitte jotenkin saanut niitä vähän nauhoitettua, niitä, se oli kitaroita ja kaikkea. Ja sit, niin mä olin koodannut ne rummat, niin piirissä vielä siinä vaiheessa, joo. Joo, ja sitten tosiaan mulla ei ollut, niin kuin, tosiaan oli bändi, oma bändi ollut kuopattuna puoli vuotta, ja ei ollut niin kuin minkälaisia ajatuksia niin kuin lähteä bändihommiin niin kuin uudestaan silleen, niin kuin en ajatellut yhtään tämmöistä, mutta sitten kun tarjoutui tämmöinen tilaisuus, niin jotenkin kolahti niin täysin toi musiikki, että jotenkin oli ihan semmoinen, että ei vitsi, tämä on niin hienoa. Ja jotenkin oli semmoinen kiva, kun se oli vähän ehkä vastapainoa sille, kun on rymynyt koko ikänsä tommosen nopeamman ja tommosen niin kuin tämmöisen äärimetallipumpun kanssa, niin sitten oli jotenkin niin siistiä, että oli sitten jotain niin kuin muutakin, että oli niin kuin puhtaat laulut ja sitten vähän hitaampaa matskua ja ei tarvitse niin kuin aivan hikihatus aina vedellä. Mutta siistiä, se mikä oli oma niin siistiä musaa, ei ollut ikinä oikeastaan niin kuin kuullut tämän tyyppistä. Se oli niin kuin semmoinen, jotenkin semmoinen juttu, että ei vitsi, että mä haluan tämmöistä tehdä, ja mä haluan olla mukana tämmöisessä. Mikä tässä New Doomix-nimetys musiikissa, niin mikä siitä niin kuin on tehnyt niin erikoisen, että sulla tuli sanotunlainen fiilis, ja että myöskin, että tämä bändi sitten perustettiin. Että mikä siinä musiikissa on? Se on Jaska, sitä olet sanonut, koska en mä ainakaan mitään miettinyt. Niin jotenkin se kaikki se semmoinen eeppinen, se maailma ja kaikki se tunnelma oli jotenkin niin jotenkin siiste. Voi jotenkin semmoisia niin kuin kaikki semmoisia hienoja melodioita ja hemmätin isoja kertsejä ja semmoinen, että sitä kun rupesi kuuntelemaan, niin olin menossa nukkumaan ja ajattelin, että no mä nyt kuuntelen tätä ja sieltä jotenkin niin kuin uppoutui kuuntelemaan sitä ja ihan semmoiseen niin kuin meni semmoiseen ihan omaan maailmaan ja sitten
vähän synkkää, mutta sitten välillä vähän semmoista toiveikasta ja sitten semmoista niinku hirveät niinku tunnemyrskyjä ja kaikkea sellaista. Et se niinku monotonisuudesta kaukana. Se oli ehkä semmoinen niinku se. Mä en ole mikään Doom-ihminen, mutta mä en tiedä oikeastaan, että miten niinku on Doom. Et ainoa mikä on, niin jos mulla kysytään, niin mä sanon vaan, että se on varmaan semmoista tosi hidasta musiikkia, että mitä siihen kaikkeen liittyy. Niin sit on. Mut sit siinä oli jotain semmoisia just kaikkia, mitä vanhoja, jotain semmoisia häivähdyksiä jostain 80-luvulta, 90-luvulta oli semmoisia, niin jotain tämmöisiä juttuja tuli mieleen ja etäisesti muistutti. Niin, eikä tuossa kyllä oikeastaan niin kuin hirveästi Doominkaan mennä mitään tekemistäkään. Se on oikeastaan se, mistä se vähän niin kuin lähti, mutta sitten siinä on kuitenkin jostain syystä se nyt on jäänyt se sana siinä pyörimään. Se voi kyllä varmaan tiputtaa. Joo, tämä on hasattelua. Mutta ei sitten jengi ole mitenkään liian tosissaan ottanut myöskään. Mutta se oli jotenkin, niin se oli vaan jotenkin siisti sitten se tavallaan, miten me Jaskan kanssa löydettiin oikeastaan heti niin kuin toisemme tämän musan kautta. Että se oli, mä muistan vielä just se, mä olin itse Tallinnassa silloin, kun mä laitoin sulle, soitin vai mitä menikään, sitten laitoin sulle nyt biisejä, sitten mä vähän jännitin, että mitähän toi nyt oikein. Millä mä oon niin kuin näitä ihmisiä tähän bändiin niin pyydellyt, ne on ollut totta kai sitä, että me pitää olla hyviä muusikoita, mutta semmoisia ihmisiä, kenestä mä niin kuin pidän oikeasti, niin semmoisia kivoja tyyppejä. Ja se on niin, kenenkaan on kiva tehdä duunia. Jaskasta oli just jäänyt. Me tehtiin yhdessä, me oltiin lämpäämässä Valon kanssa Podomeita tuolla Pohjois-Amerikassa monta viikkoa. Ja siellä tutustuttiin ja sitten just Jaskasta vaan jäi sellainen niin siisti fiilis. Se olisi kiva. Ja kyllä me silloin puhuttiin jotain. Puhuttiin, joo. Että olisi siisti tehdä jotain ihan erilaista musaa kimpassa. Se jotenkin jäi sitten. Sitten kun mä laitan tulesta kamaa, niin kyllä mä vähän jännitti sen silleen, että mitähän se nyt, että eihän siellä, ei siellä tuplat jauha ja ei ole grindia ja kaikkea, että plastikkiä, mitä se nyt olisi onkaan, ja että mitähän se oikeasti tuosta ajattelee. Ja sitten se olikin niinku, se miten sä reagoit siihen oli vaikka niin siistiä semmoinen, että sä olet silleen, että ei vitsettää jotain niin niinku freesiä ja uutta, että olisi tosi hauska tehdä ja niin kuin, että täysin päinvastainen tavallaan se vastaanotto, mitä mä olin niin kuin olettanut tai pelännyt, että se olikin just silleen, että ei hitsi, että tässä mennään vaan niin kuin hullumpaa sun kanssa, että niin sitähän sä oot koko ajan tuonut silleen, niin kuin, että vaan tavallaan uskaliaampaa vaan ja niin kuin haastanut tavallaan muakin biisin tekijänä siihen että yrittää tehdä jotain persoonallisempaa. Niin, se oli se jotain, kun sä olit tehnyt jotain kappaleita siellä rundilla, vai kun sä näytit jotain, mitä sä olit tehnyt, ja sitten oli siellä niin kuin jotain yhteisiä tämmöisiä niin kuin influensseja, mitä niin kuin, sä olit, joo, tämä kuulostaa tältä ja tältä, ja sä olit, joo, mä oon just näitä ja näitä. Mä oon niinku kuunnellut. Mä oon silleen, että outo sattuma, että kuulin niitä just, mitä oli hakannut. Ja sitten se just se kaikki semmoinen, niinku, se studiotyöskentely oli jotenkin makeata. Meillä on se jotenkin niinku ollut aina ihan erilaista. Sitten mä olin ihan paniikissa ennen sitä studioa, kun en mä osaa soittaa tämmöistä. Mä olin ihan hukassa, että en mä hitto osaa soittaa. Mistä mä revin nämä kaikki jutut näihin? Ja sitten monta kertaa soitin Jaanille silleen, että ei vittu, en mä osaa niin kuin soittaa tällaista musaa. Ja silleen niin kuin ihan kusas. Mutta sitten se olikin semmoinen hauska, se täysin semmoinen niin kuin menee sinne studioon ja ei niin kuin kaikkihan niinku kaikki on ovet niinku avoinna jotenkin. Se oli niin hauska. Kyllä se oli jotenkin hauska. Se oli tosi kauhuissaan siitä silleen, ja kun se on totta kai tottunut siihen, että mennään studioon, niin kaikki on niin
treenattua ja mietittyä ja silleen, että voi mennä sinne vaan niin kuin tykittelemään. Ja sitten kun itsellä oli semmoinen fiilis, että mä tykkään hirveästi studiossa toimia silleen spontaanisti. Niin sitten oli vaan koko ajan Jaskalla se, että ei mitään väliä, älä niinku huoli ollenkaan, kuuntelet biisejä, fiilistelet niitä, soittelet vähän. Sitten mennään sinne ja katsotaan, mitä tapahtuu. Kuitenkin mä oon tehnyt niin paljon elektronista musaa ja tuommoista. Mä oon tottunut, niin kun mä pystyn tavallaan kasaamaan sen oikeastaan ihan mistä vaan niin sen rumpu- ja perkussio pohjan sinne. Että mä oon niin mitenkään huolissa siitä. Mä tiedän vielä, että Jaska on ihan älyttömän hyvä soittamaan. Että se on vaan se, että me löydetään niitä siistejä juttuja. Se oli vaan niin itsellä semmoinen fiilis vaan, että lähtee vai pitää hauskaa sinne studioon. Niin me sitten tehtiinkin. Sitten me avattiin yksi biisi ja kuunneltiin, oltiin vähän tarkkaamassa, kuunneltiin, mitä tästä oikein tapahtuu. Ja sitten Jaska meni antaa ensimmäisen kierroksen nauhalle, sitten kuunneltiin sitä vähän, että tämähän on siisti juttu. Ja mitäs jos vedetäänkin tässä tällä? Ja sitten se oli tosi paljon just semmoista, niin kuin palloteltiin vuorotellen sillä tavalla. Että koko ajan oli vaan se, että kehtaako tälleen vetää. Että joo, vielä vaan törkeämmäksi. Silleen, että se oli välistä naurettiin lattialla, vaan se, että ei tällaista voi soittaa. Silleen, että joo, nyt on siisti meininki. Nyt hävettää, nyt on niin kuin asiat oikein. Joo, se on just semmoinen vähän, mitä on niin kuin joutunut itsekin vähän silleen aina miettimään, että esimerkiksi COB:ssa oli silleen, että uskaltaako tällaisia jotain ideoita niin kuin kertoa ja kaikkea, että sitten nolotti jotenkin kertoa tai että mulla olisi tämmöistä ja tämmöistä ideointia, niin sitten oli vähän semmoista, että ne oli vähän silleen, että se niin kuin kyllä se niin kuin sai sanoa, mutta sitten se tavallaan sit vähän meni sitten niin kuin se niin kuin toimintakulttuuri meni vähän sitten semmoiseksi, että olisi saanut enemmänkin niin kuin irti. Ja sitten jotenkin se oli mun mielestä vähän niin kuin, oli vähän säälikin, että olisi voinut saada kaiken näköistä. Että aina semmoisia niin kuin pään sisällä on semmoisia kaikkia rajoitteita, mitkä pitäisi vaan niin kuin, ne vaan niin kuin pitäisi osata niin kuin ottaa pois päältä. Mm. Niin kuin silleen, että sehän se on, ja sitten mä jotenkin luotan aina semmoisia maagisia hetkiä tavallaan siihen, että asiat yhtäkkiä luoksahtelee sille, että sitten siellä on niin kuin, jos menee studioon sille, kaikki on liian niin kuin mietitty, ja niin sitten kun sä oot niin kuin vetänyt niitä, sieltä usein niin kuin tippuu semmoinen vaara-elementti kokonaan. Nyt me menemme niin kuin sille, että pelkällä vaara-elementillä. Ja sitten kun tuntuu, että silleen, okei, nyt meillä on tuo nauhal, nyt kaikki on soitettu niin kuin oikein, tuossa on tolleen kuulostaa tälle. Sitten on silleen, että jaksatko vetää? Me vetää vielä pari kertaa sille ihan sikailleen, katsotaan mitä tapahtuu. Alat niin kuin vaan, et mieti mitä on niin kuin tapahtunut aikaisemmin ja nyt vaan niin kuin nautiskelee. Ja sit just jossain niissä autoissa tulee tämän niin, niin maagisia juttuja, että mitä sä just soitit sille? Ei vitsi, että toi oli tosi siistiä. Ja niin kuin, että tavallaan just se, että menee sen niin kuin sen ekstra mailin siinä ja sitten antaa asioiden tapahtua ja silleen, ja sitten sekin on usein, kun meilläkin se oli ensimmäinen sessio Jaskan kanssa, että sitten usein se on muusikolla aika vaikea heittäytyä tavallaan tuollaisessa tilanteessa semmoiselle varmalle mikä hetkellä. Se alue oikein, mikä alue se epäkonfort. Niin, onpas internaatio. Tosi epävarma tuommoinen, joku tämmöinen. Niin, epämukavuusalueelle heittäytyä muusikoiden kanssa, kenen kanssa et ennen ole tehnyt mitään. Tavallaan, että sä pistät itsesi niin kuin alttiiksi ja likoon sillä. Että se vaatii tosi paljon niin kuin, kyllä, niin kuin munaa semmoinen toiminta. Ja silleen se niin kuin lähti, että ne oli niin kuin ensimmäistä kertaa me niin kuin tehtiin jotain yhdessä ja se lähti heti jotenkin niin hyvin. Että se vaan niin sitten se oli jotenkin semmoista, se oli niin kuin ihan äärimmäisen stressaavaa. Meillä oli niin kuin tietää, että oli niin kuin monta biisiä pitää tehdä ja sitten aikaa on vaan pari päivää. Niin se oli tosi stressaavaa, mutta sitten samaan aikaan niin kuin tavallaan niin kuin semmoista, siinä oli semmoinen niin kuin tosi stressaava, niin kuin positiivinen stressi koko ajan päällä. Sille, että vaan niin kuin, vaikka tiesi, että kelloa vastaan vähän niin kuin pelataan, mutta sitten kuitenkin, että no tehdään tätä vielä tälleen ja kokeillaan tätä ja tätä. Ja
sit jotenkin sinne se niinku ryöpsähti. Siinä se meni, sitten mentiin, sitten oli sillä, että huhhuh, mennä seuraavaan biisiin. Ja sitten se oli hauska, kun oltiin saatu kaikki biisit nauhoitettu, niin tavallaan silloin, kun sitten lähtee jo seuraavaan biisiin, silloin se niinku jotenkin katoaa sieltä mielestä täysin, mitä on tapahtunut. Sitten se oli niin hauska, kun aloin sitten availemaan niitä sessioita, että mitäs me ollaan oikein nauhoitettu. Sitten wow, tällaista. Sitten se oli jotenkin niin inspiroivaa taas sitten mulle niin kun lähtee siitä eteenpäin, että oho, tämmöistäkin tehtiin. Ja niin, se oli kyllä älyttömän kiva rumpusessio. Viime kesästähän nyt ei ole hirveästi aikaa. Et niin kuin, millaista se on ollut viedä uutta projektia eteenpäin, kun aika on mikä on? Totta kai joillekin se on ollut, niin kuin, tai jotkut bändit sanoneet, että se on ollut niin kuin potku persuksille tämä aika, ja joillekin se on sit vetänyt vähän masiksiin. Mutta vaikuttiko sitä niin kuin mitenkään teidän, kun on kuitenkin, se on kiinnostavaa mun mielestä, että on niin kuin uusi projekti ja sitten eletään tätä aikaa, mitä eletään. Tavallaan tämä on ollut sille siunaus taiteen puolesta meille, koska ei ole voi tehdä keikkoja silleen, että sit niin kuin, yhtäkkiä se kalenteri tyhjenikin tuossa kaikista niin kiertueista, niin peruntui tosi paljon. Sitten olikin silleen, että pystyi keskittymään tähän näin, niin se on ollut tosi hienoa. Et silleen meillä kävi, onhan tämä nyt tietysti kai vaikeaa aikaa kaikille tuolla lailla, mutta sitten niin kuin tämän bändin suhteen se oli niin kuin onnenpotku ehdottomasti sillä, että me ollaan voitu tehdä tätä näin. Niin, sitten kun jotenkin on niin kuin, mä tiedän kaikkea itsekin, kun on ollut, ja Jaanikin tietää, on ollut sellaisissa bändeissä, kun rundaa niin kuin maailman joka eri kolkkia ja kaikkea, ja mitä kaikkea siihen tarvii semmoisen niin kuin organisaatioon. Niin sitten tietää kaikki, että nämä kaikki tämän niin kuin paketin osat pitää olla valmiina ennen kuin tuollaiseen niin kuin hommaan lähtee. Että nuorena sitä oli silleen vaan ehkä ei ajatellut ihan silleen samalla tavalla, vaan että nyt niin kuin ajattelee sitä silleen, että nyt meillä on nyt tämä bändi ja nämä kaikki nämä tietyt osat niin kuin managementista ja keikkamyyjistä. Tällaiset pitää olla, niin kuin, ne pitää olla niin kuin kaikki olemassa, että sä voit ruveta sitten kun tämä keikka, sitten kun tämä maailma aukeaa, niin sitten me ollaan kaikki niin kuin valmiina lähteä tekemään tätä ihan täysin. Ja se tavallaan niin kuin nyt tässä on, sitä ollaan nyt rakennettu. Sitten kuitenkin, kun on kokemusta, niin sitten tietenkin haluaa myös niin kuin parhaat tyypit, mihin tausta voimii. Ja sitten nekin on niin kuin loksahdellut tässä tosi hyvin paikalla. Ja hirveästi hommaa tässä, niin kuin, hirveästi hommaa niin kuin kaikessa tämmöisessä muussa kuin siinä niin kuin itse musiikin tekemisissä. Niin, se on ollut. Kyllä me ollaan tehty tosi paljon nyt just sen tavallaan tuon levyn konseptin ja niin kuin visuaalisen puolen ja niin kuin sen tarinan kanssa duunia, mutta justiinsa sen, että me ollaan kasattu sitä tiimiä siihen meidän ympärille, löydetty nyt oikeat ihmisiä ja nähty oikeasti vaivaa sen kanssa, että me tiedetään, että sitten aletaan tekemään alkaa musa tulla ulos ja aletaan kiertämään, että sitten me ollaan niin kuin tavallaan turvallisessa tilanteessa myöskin sillä lailla. Nyt ollaan niin kuin oikeasti yritetty vähän miettiä, että mitä me ollaan opittu tässä niin kuin meidän urien aikana ja tehdä asiat tällä kertaa niin kuin oikein sille, että se on niin kuin rakennettu se koko systeemi sillä lailla niin kuin järkevästi. Et meillä piti sanoa vaan. Ei kun siis joku meillä oli alun perin, että olisi tämä niin kuin levy olisi tullut tässä niin kuin nyt niin kuin tässä niin viime kuussa tai jotain tämmöistä, niin sitten onneksi päätettiin, että ei tässä ole mitään järkeä, että niin kuin, että onne tehdä vaan tätä hommaa nyt, mitä me ollaan nyt tekemässä, ja tätä paketti kasaan ja sitten julkaistaan tosi sitten myöhemmin vasta joskus. Joo, oliko se vaikea nyt, päätös vai oliko se sitten helppoa loppujen lopuksi? Se oli itse asiassa aika hauska. Meillä oli ihan selkeä julkaisusuunnitelma ja kaikki. Siinä sitten Jaska pistää meidän bändichattiin viestiin, niin kuin, että bändipalaveri, nyt on asiat huonosti tai väärin, että nyt niin kuin,
tämä pitää oikeasti pistää asiat kaikki nyt niin kuin järjestykseen ja tehdä tämä oikein. Sitten se piti meille kunnon fläppitaulun kanssa niin kuin silleen, että miten nämä asiat pitää oikeasti tehdä sillä lailla, että me niin kuin sellaiset kalvosulkeet. Että me ollaan niinku turvallisessa tilanteessa, tämä levy saa niinku ansaitsemansa mahdollisuuden. Että se oli niinku tosi hyvä silleen, että tota, me vaan katsottiin tätä presentaatiota, aivan silleen, että totta. Sitten vaan laittiin viestiä levy-yhtiölle, että nyt muuten voidaanko siirtää julkaisuja, niin kun istutaan alas ja mietitään ihan oikeasti tämä kuvio silleen, ettei sitten vaan tule sellainen, että vaan lätkitään parit sinkut tuonne ja levy ulos, vaan että me halutaan rakentaa tämä oikeasti kunnolla. Ja se siinä just oli, että niin. Eikä meillä ole niin mikään kiire sillä lailla, että sehän se on, että kun ei olla enää ihan junnoi, niin sitten ei ole niin se semmoinen, että nyt on levy valmis, nyt se on masterissa, nyt se pitää sitten painoon ja äkkiä ihmisille. Niin kuin, että ei me haluta niin kuin senkaan hätäillä, että ei se siitä mitenkään nyt vanhene se levy sillä lailla, että se on nyt hyvä tilanne, niin. Että levy on valmis, voidaan keskittyä näihin muihin asioihin ja saada kaikki palikat kohilleen. Ja sitten sit kun me lähtemme keikoille, niin me panostetaan siihenkin sitten, että mieluummin tehdään senkin sillä järkevästi. Niin. Tässä oli just se, että jotenkin kun itse kuuntelin sitä levyä, kun sitä oli saanut ne rummut sinne ja sitten siihen tuli koko ajan sitä kaikkea matskua ja tuli vokaalia ja kaikkea, niin olen silleen, että tämä on niin uskomaton levy, että ei tässä niin kuin, tähän jää jonnekin jalkoihin ja sitten tähän unohdetaan, niin olin silleen, että niin kuin pelotti vähän, että se on niin hyvä levy, että sitä niin kuin jotenkin haluaa sille niin kuin kaiken mahdollisiin huomioon ja silleen jotenkin, että ja sitten kun sitä ei olisi voinut lähteä promoomaan mitenkään, kun ei mitään keikkoja olisi voinut saada. Et sekin oli silleen pelkäsin sitä, että et kesälläkään ei vielä festareita tule tai sitten että milloin sitten pääsee niin sit, niin kuin keikoille, niin sekin oli vähän semmoinen, että nyt tässä tulee niin kuin maaliskuusta jotain, miten se tulikaan, niin ulos ja sitten keikoille pääsee joskus vuoden lopussa, niin sitten se silloinkin se menee niin kuin se levyn promoaminen menee niin kuin, se on hankalaa. Mutta mä veikkaan, että tässä on ollut tosi moni muukin bändi tässä samassa tilanteessa, että tässä on niin kuin, sekin on tietenkin tuonut semmoisia niin kuin kysymyksiä, että sitten kun tämä levy tulee ulos, niin tuleeko sitten 1000 muutakin levyä sitten samaan aikaan ja lähteekö kaikki rundille ja mitä kaikkea tässä tapahtuukaan. Että jää nähtäväksi, että kenen niin kuin taktiikka on se niin kuin paras. Että jotkut jenkkipäännit on jättänyt kaikki rundaamisen ja niin kuin, kunnes vuosi on 22 tai 23 tai jotain. Että niin kuin, ne on ihan niin kuin, laittanut kaikki ihan kunnolla tauolle. Niin.